Joo, eli morjesta vaan kaikille jälleen, ja niin kuin näkyy, niin nyt tällä kertaa jatkellaan taas tätä Fiesta-projektia, ja mikäli ette vielä huomaa, niin tällä kertaa mulla on tosiaan tässä tallissa nyt tämä varaosa Fiesta, ja viimeksi kun tästä autosta on purettu osia, niin otettiin tosta toi lokari ja ovi irti, ja siinä samalla sitten lähti tosta tuo puskurikin otettua ja valot. Mutta nyt sitten tällä kertaa, niin kuin saattaa arvatakin, niin tästä autosta puretaan kaikki. Ja jos ei ihan kaikkea, niin ainakin suurin osa ja se tärkein osa, mitä me tähän tarvitaan tähän projektiin, niin se löytyy tietysti konepellin alta. Eli nyt sitten mä alan tästä purkamaan moottoria pois, mukaan lukien kaikki moottorin apulaitteet ja jäähdytysjärjestelmän. Joten eiköhän aleta suoraan hommiin ja nosteta tää auto tähän pukeille ylös. Okei, eli auto on nyt nostettu pukeille ylös. Ja ei siinä, aletaan nyt sitten hommiin saman tien. Konepelti on jo pois tieltä, kun se tuli viime jaksossa irroteltua. Niin aletaan purkamaan tästä nyt kaikkea härpäkettä pois edestä, että saadaan moottori pois. Eli aloitetaan nyt täältä jäähyttimestä, jäähytinletkuista. Ja sitten tuolla on kaikki bensaletkut kans, mitkä pitää sieltä irrotella, niin nostetaan sen jälkeen sitten kone pois. Okei, eli nyt on saatu purettua tosta ja tosiaan tuo jäähdytin irti ja samoin flekti. Ja sitten mä purin täältä mä otin pakoputkenkin jo tosta irti, se lepää nyt tuolla alla. Ja sitten mä otin näitä johtosarjoja täältä jo pikkasen irrottelin. Eli tuosta starttimoottorin päästä ja samoin tuolta laturin päästä sitten otin tuon liittimen irti. Ja ne johdot nyt menee tuossa. Ja tässä on aika yksinkertainen johtosarja, joten voisi sanoa, että tuolla kun otti tuon startin ja laturin johdot, ja sitten siinä oli vielä tuollainen kalikslämmitin, niin ne kun otti irti, niin voi sanoa, että tästä on jo puolet moottorin johtosarjoista irrotettu. Mutta nyt kun on päästy näin hyvin vauhtiin, niin eiköhän jatketa. Okei, vähän alle 2 tuntia on nyt kulutettu aikaa ja Fiesta alkaa olemaan tässä kunnossa. Me justiin siitä vielä irrottelin noi viimeiset johdot ja liittimet ja nuo ryppy- ja kaasuvaijerit. Ja nyt se on sitten enää tuolta moottorin kiinnikkeistä ja sitten lootaan kiinnitettynä. Ja mä toivon, että tää moottori tulee täältä välistä pois ilman, että mun pitää lootaa ruveta enemmän repimään, saatikka sitten ihan vetareitakin. Eli yritetään ainakin sillä tapaa ensin. Mutta tää nyt on vielä, tällä hetkellä tää on tuolta parilla pultilla, sitten tuolta lootan takaa kahdella, ja sitten täältä moottorin alta löytyy kans pari pulttia, mitkä pitää irrottaa, ja sitten sen jälkeen noita moottorin tukia. Joten eiköhän irroteta lootaa nyt. Okei, kone alkaa olemaan nyt siinä vaiheessa, että pikkuhiljaa sitä saisi alkaa nostelemaan pois. Ja mä katoin, että koneen kiinnikkeet, niin ne näyttää olevan tuolla takana on yksi. Ja sitten tuossa kohtaa näyttää olevan toinen, joka tosin pitää vaihelaatikkoa tuossa pääasiassa, mutta mä otan senkin irti, niin jos siitä saa vähän sen sitten enemmän
liikkumavaraa, mutta eiköhän oteta tähän nyt moottorinosturia avuksi ja aleta irrottelemaan näitä ruuveja. Okei, eli motti on saatu nostettua ylös, ja ei nyt hirveesti tarvinnut kyllä rehellisesti sanottuna kamppaillakaan sen kanssa, kun laatikko pikkasen otti vastaan, mutta ei mitään jälkeä tullut, että niiltä säästyttiin, ja mitä nyt pikkasen pisti vastaan, niin tuo vaihelaatikko vähäsen tuolla, mutta kun otti tuon alakiinnikkeenkin kokonaan pois, niin se sitten kääntyi hyvin, ja sitten mä pistin tonne vielä pullotunkin, jolla mä nostin sitä laatikkoa tosta niinku ylöspäin pikkasen ton koneen mukana, niin se tuli sieltä oikein nätisti sitten loppujen lopuksi. Mutta motti on nyt siinä, vedetään se tuolta pois ja katellaan sitä tässä lattialla sitten vähän enemmän. Okei, eli nyt ollaan kyllä sitten yksi askel paljon lähempänä Fiestan valmistumista, eli saatiin täältä nyt sitten tämä moottori irti, ja mä verin sen nyt sitten tähän tällä pukilla, ja siinä on meidän vaihtomoottori tuohon toiseen Fiestaan nyt sitten. Ja niin kuin näkyy, niin tää on aika likainen tää moottori joka puolelta, niin mun pitää pikkasen yrittää selvittää, että mistähän tää mahtaa vuotaa tätä öljyä näin tuhottomasti. Sillä tämä vika olisi todellakin mukava korjata, mutta mä luultavasti aloitan ihan tuolta venttiilikopan tiivisteestä ja virrajakajan tiivisteet ja tuollaiset helpoimmat tiivisteet tähän mä vaihan nyt ainakin, koska voi olla täältä tietysti vuotaa useampi tiiviste, kun kone näyttää tältä, että täältä yhtä syyllistä on älyttömän vaikea lähteä etsimään. Mutta nyt on saatu moottori irti Fiestasta, ja se olisi aika sitten
odotella taas seuraavia jaksoja. Ja katsotaan, mitä seuraavilla kerroilla saadaan sitten purettua tuosta autosta. Se on siihen asti sitten moro!